olla täällä suurimoisissa juhlissa, ja kiitos erittäin lämmöistä tervetuloa sanoista ja koskettavista lauluista, ja kiva nähdä monia tuttuja, ja aivan erityisen mukava nähdä monia ihan uusia kasvoja ja silmitellä teitä. Tuossa kuuntelin jälleen pienen historian valauksen 2 vuotta sitten, olin ensimmäisen kerran mukana täällä, ja totesin, että nämä juhlat on ihan samanikäiset kuin minä. Joo. 33 vuotta tulee mullakin mittarin seuraavaksi. Se on hienoa, että on tällaisia asioita, mitkä on syntynyt ja mitkä on jatkunut ja mitkä on kestänyt ja missä näkee semmoisen jumalaisen siunauksen ja käden jäljen pitkän tähtäimeen. Ja itse nykyään asun perheeni kanssa tuolla Kihniöllä ja on siellä maa Jussina ja sitten evankelistana eri puolella. Ja maa Jussille, kenen on tutustunut siellä, niin on muutamille sanonutkin, että mä olen siitä erikoinen maanviljelijä, että mä kylvän ympäri vuodet. Aikaa katsoa sitten ympäriä. Joo, aivan. Nappiukon kanssa laitettiin jo kuivuria vähän valmiiksi ja rasvattiin. Ja huomenna sitten pyhäpäivän jälkeen lähdetään kokeilemaan, että olisiko ohran tähkät kypsiä. Varmaan tiedätkin, kun te täältä maalta olette, että koska ohra on kypsää. Sitten kun niskat on taittunut, että se sillain nyökkää sopivasti. Se on meidän ihmeellinen asia. Monia maanläheisiä asioita on avautunut Raamatustakin tuon maanviljelyksen opettelemisen osalta. Ja yksi niistä on sellainen, että Jeesushan rinnastaa viljan siemenen ja Jumalan sanan siemenen. Se on ihmeellinen asia, jos menet tuosta naapurin pellolle ja otat sieltä ohran tähkän ja otat yhden siemenen kopiraasi ja heität sen maailman viisaammalle tiedemiehelle ja sanot, että tee mulle samanmoinen. Sittenhän voi ulkoisesti tehdä täysin samanmoissa. Tai kun sä kylvät ne siemenet, niin siellä toisella puolella ei tapahdu mitään. Mutta se Jumalan antama siemen, niin jotain käsittämätöntä tapahtuu. Kun se laitetaan maahan, kun se saa kosteutta, kun se saa lämpöä, niin tapahtuu Jumalalle niin. Ja samalla tavalla, kun me kylvämme Jumalan sanaa ja ihmisten sydämet on auki, niin ihmeellisiä asioita tapahtuu. Jeesus sanoi kylväjän vertauksessa, että siemen, joka putoaa hyvään maahan, niin tuottaa mikä 30, mikä 60, mikä 100 jyvää. Sanoin pojalle viikko takaperin, kun mentiin saunomaan siihen rantaan ja siinä oli meidän ohrapelto vieressä, niin mä sanoin, että hae tuolta yksi ohratähkä. Hän haki sen ja sitten mä sanoin, että lasketaan yhdessä, kuinka monta jyvää tästä tähdestä löytyy. Sieltä löytyi 50 asti. Jälleen elämä tuli Jumalan sanan mieleen, mikä 30, mikä 60. Tämä saarnaaminen on merkillistä, sanotaan näin. Nimittäin on joitakin asioita, mäkin olen saarnannut yli 10 vuotta. Ja jotkut asiat, mitkä on tullut sydämelle, niin ne on ollut vain yhtä hetkeä varten. Vain yhtä hetkeä varten. Ja vaikka ne ovat siinä nimenomaisessa hetkessä tuntuneet niin valtavan elätyltä ja todellisuutta, niin sitten kun seuraavan kerran katsomme sitä samaa tekstiä ja kohtia, niin ei minkäänlaista elämää. Vain sitä hetkeä. Mutta sitten on joitakin toisia Raamatun totuuksia ja kohtia, jotka uudestaan ja uudestaan nousevat ja elävät omassa sisäisessä maailmassa. Ja mun on tunnustettava, että mä olen niin yksinkertainen saarnamies, että mä olen pakotettu puhumaan aina vain ja ainoastaan siitä, mikä minulle elää tällä hetkellä. Ja nyt mulla on sellainen teksti, mistä mä oon... Täytyy tuoda vaan niin lyhytkin vielä, kun täytyy tuoda kukkasin sitä syrjää, että mä näen teille kaikki. Niin semmoisista Jumalan sanan kohdasta, josta olen puhunut aikaisemminkin tänä kesänä, ja uskon näin, se on meille kaikille. Se on sinulle ja se on minulle. Ja luetaan teksti täältä, nostaa vaikka pieneksi hetkeksi ylös, ja jos jostain syystä et jaksa nousta, niin voit istua ihan rauhassa. Luen täältä Matteuksen evankeliumin luvusta 6, jakeen 5-8, missä Jeesus puhuu rukouksesta. Ja teksti kuuluu näin. Kun rukoilette, älkää olko niin kuin tekopyhät ja
asettuvat mielellään rukoilemaan synagogiin ja katujen kulmiin, jotta ihmiset näkisivät heidät. Totisesti minä sanon teille, he ovat jo palkkansa saaneet. Mutta kun sinä rukoilet, mene kammioosi, sulje ovesi ja rukoile isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka salassa näkee, palkitsee sinut. Kun rukoilette, älkää hokeko tyhjää niin kuin pakanat, jotka luulevat tulevansa kuulluiksi monisanaisuutensa tähden. Älkää siis olko heidän kaltaisiaan, teidän isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette, ennen kuin häneltä annattekaan. Jeesus, me pyydämme, avaa meille sinun sanasi. Jeesus, me pyydämme, anna meidän kuulla niin kuin ensimmäiset kuulijat kuulivat nämä sinun iankaikkiset ja ihmeelliset sanasi. Kiitos, että siunaat tämän hetken ja meitä aivan jokaista. Sinun nimessäsi. Aamen. Istukaa olkaa. Mä en ole vielä koskaan tavannut yhtä ainutta ihmistä, joka ei olisi joskus rukoillut. Ei koskaan. Kerran tavasin miehen, jolle tehtiin sellaista henkilöstä kyselyä nuorten kanssa, ja siinä oli muutama kysymys liittyen tähän rukousaiheeseen, ja hän sanoi minulle silmät kirkkaana 50-vuotiaan mies, että en ole koskaan rukoillut. Mä alkoin säpsäkielestä valuisemasta. Sanoinko ihan tosissaan, että et ole koskaan rukoillut? Onko ihan tosissaan? Sitähän me ei tehtävä katarina, että olen minäkin rukoillut. Hänelle tuli erilaisia hetkiä tilanteita vielä. Kaikki ihmiset kaikkialla ovat rukoilleet enemmän taikka vähemmän. Ja samaan aikaan, kun rukous on maailman yksinkertaisin asia, niin samaan aikaan minun on tunnustettava. Se on tavattoman haastava asia. Ja kuitenkin se on koko kristillisen ja hengellisen elämän kulma. Ilman sitä kristillisyys on vain tehty. Ja olet ehkä kokenut samalla tavalla kuin minä. Olet päättänyt, että nyt minä menen rukoilemaan. Miljoonia muita asioita tulvii sinun mieleesi. Mitä pitäisi tehdä tai toimittaa tai huolehtia. Ja yhtäkkiä huomaat, että arki on niellytkin sen mahdollisuuden ja ajanjakson, jonka ajattelit käyttää siihen kaikkein arvokkaimpaan, mutta samalla vaikeimpaan, eli rukoukseen. Ja tässä nimenomaisessa Raamatun kohdassa, minkä luin, on muuten hyvä ottaa teksti maailman parhaasta saarnasta. Niin Raamatun tutkijat sanovat, että Jeesuksen vuorisaarna, joka löytyy Matteuksen evankeliumin luvuista 5, 6 ja 7, kaikkein arvoinen puhe. Ja tässä luvussa 6 Jeesus puhuu kolmesta erilaisesta hengellisestä harjoituksesta, jolla ihminen voi harjoittaa sellaisia asioita, jotka ovat Jumalalle mieleen. Ensimmäinen on se, että antaa omastaan, toiseksi Jeesus puhuu rukouksesta ja kolmanneksi Jeesus puhuu rukouksesta ja vastusta. Mutta nyt tämä meidän teksti, mihin zoomaamme, niin se käsittelee aihetta rukous. Ja mä mietin sillä tavalla, että jos mä olisin tullut uskoon, niin kuin sanotaan, ihan pystymetsästä, mulla ei olisi mitään käsitystä hengellisistä asioista. Uskoon tulon jälkeen ainut, mitä olisin kuullut, niin pastori olisi sanonut, että aloita Manuelin Raamatun lukeminen sieltä Uuden testamentin puolelta. Ja rukous, mikä olisin rukoillut, on pelastusrukous ja kokenut valtavan Jumalan rauhan ja ihmeen omaa kohdalla. Sitten olisin laittanut ahmimaan tuosta Uuden testamentin alusta Matteuksen evankeliumista ensimmäiset 5 lukua. Ja sitten huomannut luvun 6 alussa, että tässähän nyt puhutaan sitten tästä rukouksesta seuraavaksi. Olisin peittänyt sen kädelläni ja ajattelisin, että mitäköhän minun Herrani ja vapahtajani tahtoo aivan ensimmäiseksi minulle opettaa tästä ihmeellisestä asiasta ja mysteeristä nimeltä rukous. Niin ei minun mieleeni olisi varmasti tullut, että ensiksi Jeesus opettaa, miksi ei tulisi rukoilla ja kuinka ei tulisi rukoilla. Ja vasta sen jälkeen hän opettaa, kuinka tulisi rukoilla. Kaikki
Kaikilla ihmisillä on tiettyjä mielikuvia ja käsityksiä rukouksesta. Ja Jeesus sanoo tässä, että oli ihmisiä, jotka rukoilivat sen tähden, että muut huomaisivat, kuinka hengellisiä he ovat. Ja sitten Jeesus sanoi jakeessa 7, että oli henkilöitä, jotka rukoilivat oikein kauniisti ja erilaisin kielikukkasin ja isoin sanakääntein. Mutta että sekin on turhaa. Ja aivan ensimmäiseksi rukouksen ihmeellisestä salaisuudesta Jeesus avaa ja opettaa sen, että kaikkein tärkeintä on se oikea motiivi, miksi rukoillaan. Vain se rukous, mikä koskettaa sinun omaa sydäntäsi, voit olla varma, se koskettaa Jumalan sydäntä. Sanojen määrä tai kauniit kielikukkaset, niin ne ei tee minkäänlaista vaikutusta Jumalalle. Mä muistan, olen ollut ehkä 1,5-2 vuotta uskossa ja menin käymään Hannu mainitseman Hilja Aaltosen luona, joka on vaikuttanut meidän perheeseen, isän perheeseen voimakkaasti aikana. Isä sanoi, että mene tervehtimään Hiljaa sinne Koukkuniemen vanhaan kotiin. Minä menin nuorina miehen alkuna sinne ja koputin oveen ja kävin niin kivasti, että siellä ei ollut ketään muita ja saimme rauhassa vaan keskustella ja tutustua. Ja niin kuin siellä aina tahansa oli, niin lopuksi rukoilta. Ja tuntui niin valtava semmoinen pyhä hengen läsnäolo siellä, että heti kun me aloimme rukoilemaan, niin minä menin polvilleen siihen Hiljaa sängyn viereen näin. Ja odotin rauhasta omaa rukousvuoroa. Ja kävikin niin, että kun minä olin aloittanut sen oman pienen rukoukseni, niin hoitaja tuli juuri silloin. Ja aukasi ote. Hiljaa vaan liikutti tuolle hoitajalle, se oli aivan luonnollisesti, hän sanoi vain, että ei mitään, että minulla on tässä vieressä, että tulkaa vähän myöhemmin uudestaan. Hoitaja laittoi oven kiinni, no minä olin ehtinyt nousemaan sitten seisaalleni siinä ja Hiljaa katsoi sitten minua ja sanoi, että kuule Manuel, muista tämä. Kun sinä rukoilet, ei se ole tärkeintä, missä asennossa sinä olet, oletko sinä polvilla vai et. Vaan kaikkein tärkeintä on se, että sinun sydämesi on polvilla, kun sinä rukoilet. Ja ne sanat jäivät lähtemättömästi niin kuin mieleen. Mutta nyt siihen kaikkein tärkeimpään. Jakeessa 6. Jeesus alkaa opettamaan ensimmäisen kerran koko Uudessa testamentissa rukouksesta, niin mitä hän sanoo? Hän sanoo näin. Kun sinä rukoilet, mene kammioosi. Ajattele, ensimmäinen asia, mitä Jeesus opettaa koko Uudessa testamentissa rukouksesta, ei liitykään sanoihin, vaan se liittyy paikkaan. Mene kammioosi ja sulje ovesi. Ja ihan yksinkertaisesti, kun luin tämän tekstin ja olen rukoillut, kun olen ajatellut tätä tilaisuutta, että tämä jae 6 saisi tulla eläväksi todellisuudeksi minussa ja sinussa, niin ymmärrän ihan yksinkertaisesti, että Jeesus tarkoittaa tässä sitä, että kun me alamme rukoilemaan omassa arjessamme, niin etsiytykäämme mikäli suinkin mahdollista rauhalliseen paikkaan, missä voimme olla poissa kaikilta ulkoisilta häiriötekijöiltä ja keskittyä vain ja ainoastaan häneen. Meillä on tänä päivänä suuri saaste, ja se saasteen nimi on melusaaste. Koskaan aikaisemmin ihmiskunnan historiassa ei meillä tavallisilla ihmisillä ole ollut ympärillämme ja lähistöllämme niin paljon ulkoisia ärsykkeitä kuin tänä päivänä. Eikä ihme, että monen sisäinen maailma ja sielu on niin kuormitettu, että on vaikea keskittyä mihin. Kuri tapaa lenkkipolulla tuolla kaupungissa, kun Kuopiossa me osattelin 7 vuotta, niin lähinnä hymyilytti monta kertaa, kun melkein kaikilla oli napit korvissa.
Ja minä taas ajattelin, että kun minä pääsen luontoon, niin mä saan rauhassa kuunnella linnun laulua ja purojen solinaa ja sitä, kuinka tuuli humisee. Mutta sielläkin täytyy olla jotakin, mikä menee koemakäytävästä sisään. Ja mä ymmärrän sen. Silloin kun mä en itse vielä ollut uskossa, niin minä en kestänyt ulkoista hiljaisuutta, koska se paljasti minun oman sisimmäni tyhjyyden. Täytyy olla koko ajan menoa ja meteliä. Illalla kun menin nukkumaan, niin ova oli päällä ja aamulla heräsin siihen, kun kappaleet soi. En kestänyt sitä. Jumala tahtoo, että kun rukoilemme häntä, niin me keskitymme vain ja ainoastaan häneen. Meillä oli eräs ystävä perhe kylässä tässä muutama viikko sitten. Ja täällä on semmoinen pieni, kaksi pientä poikaa, mutta nuorempi on semmoinen 1,5-vuotias. Ja joitakin muutamia tavuja ja sanoja osaa sanoa, mutta pääasiassa kommunikoi niin kuin eleenään. Ja hän sitten tuli aika pian, kun istuimme ystäväperheen kanssa siinä meidän keittiössä, niin tuli siihen lähelle minua ja hän on löytänyt, mun on kaksi pientä lasta, 6- ja 3-vuotiaat, Elias ja Ellen, niin meidän lasten leikkihuoneesta pienen sählymaille. Hän tuli se sählymaille kädessä sillä tavalla osoittaa minua, että mä ymmärsin, että nyt on aika lähteä pelaamaan. Ja mä sanoin, että asia selvä, ja hän antoi minulle mailla ja me menimme sitten siihen eteiseen pelaamaan sähly. Ja kävi niin, että se ovi jäi mukavasti auki sinne keittiöön ja samalla kun minä pelasin tuon Luukas-nimisen pienen pojan kanssa, niin samaan aikaan minä silloin täällä vaihdoin muutaman ajatuksen ja sanan vieraiden kanssa, jotka istuivat edelleen keittiön kahvipöydässä. Tuo Luukas istui siinä ja pelasi minun kanssa, niin ovi oli hänen ihan läheisyydessä ja hetken päästä hän huomasi tilanteen. Hän katsoi minua, omia vanhempia, uudestaan minua ja sitten hän laivan kovekin. Mä ymmärsin heti. Luukas, sain kiinni viestistä. Haluat minun jakamattoman huomioon. Hänen ei riittänyt se, että se oli vähän niin kuin sinne päin. Vaan halusi, että nyt kun kerran olet tullut minun kanssa pelaamaan, niin nyt keskityt vain ainoastaan minuun. Kuinka paljon enemmän silloin, kun me lähestymme kaikki valtiasta Jumalaa. Hän kaipaa, että me omaamme kaiken muun ympärillä ja keskitymme vain ja ainoastaan hänelle. Joitakin vuosia sitten olimme 6 miehen porukalla vierailla tuolla New Yorkissa ja kävimme David Wilkersonin läheisen ystävän Jim Ballan seurakunnassa Brooklyn Tabernacleissa. Hänen kirjojaan on monia käännetty suomeksi ja saman kokoinen seurakunta kuin tuo Times Square Church, mitä David Wilkerson aikana on ollut perustamassa. Ja olimme sunnuntaina kokouksessa ja valtava upea sali. 2700 ihmistä mahtui sinne. Ja totta kai, metropoli suurkaupunki, niin ei ihme, että jos seurakunnassa on elämää, niin mökki on täällä väkeä. Ja mä sanoin velille, että minua kiinnostaa nähdä, kun huomaan ohjelmasta, että täällä on tiistai-iltana rukousilta. Tullaan tiistaina katsomaan, minkälainen on tämän seurakunnan normaali arkinen rukousilta. Ei mitään pyöräilyt, ei mitään ylimääräisiä bändejä, vaan oma porukka ja prayer meeting lukiva paperissa. Ja tapahtui niin, että joudumme pieneen ruuhkaan ja myöhästyimme noin 10-15 minuuttia kokouksen alusta. Ja hämmästys oli suuri, kun huomasimme, että alas oli jo ihan täynnä väkeä. Iipesimme nöyrästä portaat ylös ja olimme menossa kovaa vauhtia penkkiin, niin vahtimestari tulikin seisomaan meidän eteistouvia. Oli näytti kädellä rauhallisesti näin. Kysyin häntä englanniksi, että voitko päästä meidät sisälle, miksi emme pääse sisälle. Sitten hän näytti minulle ja sanoi, että näetkö, seurakunta rukoilee. Meidän täytyy odottaa, että laulu alkaa, niin sitten minä johdetaan teille penkkiin. Kosketti minua voimakkaasti. Koko seurakunta oli opetettu siihen, että kun me rukoilemme yhdessä, niin me keskitymme vain ja ainoastaan Jumalaan. Silloin ei edes ketään myöhästelijää, niin kuin me olimme laskettu sisään. Kun sinä rukoilet, mene kammioosi. Olen uskovainen, kun mä luin Jumalan ihmisten elämästä ja luin Raamatun henkilöiden elämästä ja juttelin kauan uskossa olleiden kokeneiden kristittyjen kanssa, niin mä huomasin, että Jumala lähellä elävillä ihmisillä rukous elämässä semmoinen eräs asia, mitä he vaativat.
Ja se oli se, että aina silloin tällöin he saattoivat vetäytyä päiväksi, taikka kahdeksi, taikka jopa viikon lopuksi arkensa keskeltä johonkin rauhalliseen paikkaan yksinäisyyteen ja keskittyivät vain Jumalaan ja kuulemaan, mitä hänellä on sanottavaa minun elämääni ja seuraavan elämään. Mä ajattelin, että nuorten uskot kuulostaa valtavalta ja minäkin pysin ja sitten iskaltani mökin avainta ja sanoin, että minäkin menin virroille ja hiljennyin siellä pari päivää. Joo, se kuulosti nuoresta uskovasta, että tosi se oli että mahtava juttu, että taivas varmaan reppuu. Mä en koskaan aikaisemmin kokeillut sellaista. Ja mä muistan sen vieläkin elävästi. Mä menin sinne mökille, ei mitään ulkoisia ärsykkeitä, ei kännyköitä mitään mukana. Ja mä olin ollut siellä muutaman tunnin yksin. Niin tuntui, että kaikki ne valtava määrä asioita, mitä mulla oli sisäisessä maailmassa kertynyt vuosien saatossa, ne tuntui minun ylitseni. Ja mä totesin, että minähän tulin täällä yksinäisyydessä ihan hulluksi. Ja mä kävelin sen muutaman 100 metrin matkan sitten isäni äidin luokse. Ja sanoin, että mun luokse ja sanoin, että keitetään kahvi, jutellaan vähän. Tuntui vaikealta olla yksin, rauhassa ja hiljaa. Olin tottunut siihen, että koko ajan on menoa meininkiä meteliä ympäri. Ja kuitenkin Jeesus sanoi, mene kampiaasi. Mutta nykyään on mahdollista olla päivä hiljaisuudessa rauhassa. Nautin siitä. Tarvitsen sitä. Miksi Jeesus sanoi, että pitäisi mennä kampiaasi? Ulkoinen hiljaisuus herkistää sisäiset korvat. Se on ihmeellinen asia. Uskon tänäkin päivänä ihan yksinkertaisesti siihen, että niin kuin Raamattu opettaa, että me ihmiset olemme niin kuin Jumala on kolminainen isä, poika ja pyhä henki. Me olemme kolminaisuus siinä mielessä, että me olemme henki, sielu ja ruumis. Ja silloin kun ihminen kokee uudesti syntymisen ihmeen, niin ihmisen henki ja Jumalan pyhä henki yhtyvät ja tuo ihme tapahtuu ihmisen sisäisessä maailmassa. Sen tähden Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeessä ja sanoo näin, että henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Ja nyt kun pala Jumalasta asuu sinussa ja minussa, niin Jumala puhuu sinun henkeesi ja Jumala puhuu minun henkeesi. Se, mitä sinä näet nyt minusta ja mitä minä näen sinusta, niin on niin kuin Hannu käytti tätä raamatullista nimitystä savimaja. Meidän ulkoinen olemus. Mutta sitten on meidän sielumme, missä on meidän tahtomme, meidän tunteemme, meidän järkemme. Ja sitten siellä, voisiko sanoa kaikkein pyhimmässä, on meidän henkemme. Jumalan henki. Ja sinne Jumala antaa taivaallista signaalia. Mutta jos meidän sielu, meidän sisäinen maailma, meidän elämä, meidän mieli on niin täynnä kaikkea muuta. Emme kykene aistimaan ja kuulemaan sitä, mitä Jumala tahtoo puhua tänne. Mä en ole koskaan näillä korvilla kuullut Jumalan ääntä, en koskaan. Mutta täällä olen kuullut hänen äänensä. Sitten Jeesus jatkaa. Hän sanoi näin. Ja nämä olivat mullistavat sanat. Jeesus sanoo, sulje ovesi ja rukoile isääsi. Rukoile isääsi. Aivan valtavat sanat. Jeesus sanoo, että sinulla, kun olet tullut uskoon häneen, on oikeus kutsua kaikki valtiasta pyhää vanhuskasta Jumalaa isäksi. Sehän muuttaa asetelman aivan toiseksi. Silloin rukouksessa ei ole kyse suorituksesta, vaan rukouksessa on kyse suhteesta. Kiitos Jumalalle. Ja tämä oli aivan mullistava ajatus ja sana, minkä Jeesus lausui sen ajan kuulijoille. Jumalaa voi kutsua isäksi. Eikö ole sitä tavalla, että kun minulla on kaksi lasta, Elias ja Ellen, niin vain heillä on oikeus kutsua minua isäksi. Koska he ovat lähteisi minusta. Ja samalla tavalla vain ne ihmiset, jotka ovat saaneet kokea uudesti syntymisen ihmeen ja ovat syntyneet Jumalasta, voivat kutsua Jumalaa isäksi.
ja se antaa rukoukseen aivan uudet ulottuvuudet ja mahdollisuudet. Oltiin eräällä kesän juhlilla ja istuttiin siinä, niin kuin tiedätte, siellä hengellisen juhlilla on paljon elämää ja meteliä, istuttiin siinä sitten ravintolassa syömässä ja lounasta, ja meitä oli iso äijäporukka siinä. Yhtäkkiä alkoi kuulumaan jonkun lapsen kovaa huutoa ja ääntä. Meitä oli sitä iskää siinä pöydän ympäri. Aluksi näytti, että kukaan ei reagoinut, sitten yhtäkkiä yksi isä pompas pystyi. Sehän on minun poika. Hän tunnisti heti, että se on minun poikani ääni. Ja hän lähti liikkeelle ja meni auttamaan selittämään tilannetta. Ja samalla tavalla, kun sinä rukoilet, niin sinun äänesi erottuu kaikista muista äänistä Jumalan korvaan, kun sinä olet hänen poikansa tai hänen tyttärensä. Kiitos Jumalalle. Sen tähden, että hän on taivaallinen isä. Varmasti kokenut sen monta kertaa. Jumala todella vastaa, kun sinä rukoilet ja pyydät. Se on ihmeen asia. Ja mulla usein, kun mä tuun jotenkin matkalta kotiin, ja on ollut vaikka pari päivää, jos on kokousmatkalla, niin kävi kerran sellainen tilanne, mä oikein havahduin siihen, että lapset on aina innolla siellä vastassa iskää, ja siellä 6-3-vuotiaat, ja jälleen ja juhli siellä ikkunassa, ja odotti, että mä aukasin oven, ja välittömästi, kun mä sain oven alkaa. Ensimmäinen kysymys, minkä hän päräytti ilmoille, oli, että missä on tulilaiset? Ja mä oon tottunut siihen, että siis silloin yöreisussa, niin silloin on jotain pientä tulijaista mukaan. Se kosketti mun sydäntä, ja mä sanoin heille, että tulkaas tuota isin kullanmurto, että tulkaas tänne, että mä haluan sanoa teille yhden asian. Sitten mä sanoin näin, että eikö se ole kaikkein hienoin asia, että isi tuli kotiin ja saadaan olla yhdessä. Ja toki mulla oli tulijoistakin mukana, mutta mä haluaisin opettaa lapsille, että eikö se ole kaikkein tärkeintä, että me saadaan jälleen olla yhdessä. Ja se suhde, mikä meillä on. Ja samalla tavalla ei rukouksessa ole ensisijaisesti kyse siitä, että meillä on valtava ostosliste, joka me luemme joka päivä lävitse ja tehtävä suorittaa, vaan on kyse suhteesta. Niin kuin sanoin, niin taivaallinen isä todella vastaa. Hän todella tahtoo enemmän kuin täyttää sinun tarpeesi. Mutta joskus minusta tuntuu ainakin omassa rukouselämässä, mä havahdun siihen, että hyvänen aika, unohdanko minä sen, että Jumala on persoona, hänellä on tunteet. Hän tahtoo elää yhteydessä minuun, eikä ainoastaan niin, että silloin rukoukseni on palavaa, kun minulla on tarpeita. Ja silloin se on rauhallisempaa, kun minulla ei ole tarpeita. Voisi sanoa näin voimakkaasti, että Jumala kyllä jakaa lahjoja, arvoa, vastauksia, mutta kaikki se on vain bonusta. Tärkeintä on yhteys häneen. Gary Wilkerson sanoi joitakin vuosia takaperin Helsingissä kesäjuhlilla, hän sanoi lyhyesti ja ytimekkäästi syvällisen lauseen. Hän sanoi näin: etsimmekö Jumalan kasvoja vai Jumalan kättä? Ja se jäi minun mieleen. Juuri näin. Todellinen kristillisyys on sitä, että me etsimme Herraa hänen itsensä vuoksi. Eikä vain sen tähden, mitä hän voi meille antaa. Ja vaikka hänellä on valtavasti annettu. Kuopiossa, kun me asuttiin kerrostalo kolmiossa, niin mä mietin, että mistä mä löytäisin semmoisen kivan paikan, missä voisi olla ihan rauhassa. Ja kävikin niin, että mä löysin sieltä kerrostalon alakerrasta pommisuoja. Siinä luki väestönsuoja, syksruum ja pääsykielet. Ja kokeilin mun avainta siihen, totesin, että sehän sopii tähän. Siellä oli pari semmoista parinkymmenen neliön huonetta ja risainen sohva. Ja ei kuulunut mitään ulkoisia ääniä, mutta pieni joku hurina sieltä kaukaa. Mä ajattelin, että tämähän on hieno paikka. Keskellä kerrostaloa. Saan olla siellä rauhassa. Ja useasti vietin siellä aikaa valmistautunut tilaisuuksiin yhä. Mutta kerran tapahtui merkillinen asia, joka jäi voimakkaasti mieleen. Oli sunnuntai aamu ja noin saarnavuoro ja menin taas aamulla sitten sinne omaan paikkaan. Ja olin siellä hiljaa ja pyysin Herralta sanoja ja ajatusta ja kaikkea. Ja yhtäkkiä koin voimakkaasti, että Pyhä Henki kuiskasi minulle
voimakkaan lause. Suoraan sydämiin. Se kuului näin. Manuel, tulisitko sinä tänne, jos sinulla ei olisi sitä kokousta? Se koski minua. Ja mä jälleen ymmärsin. Koko kristillisyyden ydin on rakkaussuhde Jeesukseen Kristukseen, joka ilmenee rukouksessa häneen. Ja sitten Jeesus sanoo tässä tekstissä lopuksi. Isäsi, joka salassa näkee, palkitsee sinut. Palkitsee sinut. Eikö ole valtava lupaus? Niin. Mulla on Raamattuun lukee sellainen tapa, että kun joku lupaus Jumalan sanassa, mikä mä koen, että se on yleinen lupaus, joka kuuluu kaikille Jeesuksen seuraajille. Mä merkkaan sen vihreän merkkauskynä. Mä oon tohonkin merkannut, mä oon kirjoittanut vielä, että on valtava lupaus. Isäsi, joka salassa näkee, palkitsee sinut. Kerrotaan pienestä työstä, joka asui maalla ja oli ollut pitkä poutajakso maanviljelijöitä. Ja oli niin vakava tilanne, että kuinka Sharon kanssa käy, että mä ja Jussi päättivät yhdessä eräänä päivänä, tiettynä päivänä kokoontua yhdessä kirkkoon rukoilemaan sadetta. Ja isännät ja emännät lähtivät sitten omista kodeistaan liikkeelle ja erästä sitten perheestä pieni tyttö lähti mukaan ja lähtiessäni hän koppasi sateen varjon matkaan. Ja huomasin, kun he saapuivat perille tuohon kokoustilaan, että muutamat isännät ja emännät katselivat häntä hymyillen. Voi näkyä, että tuolla tytöllä on sateenvarjo mukana, vaikka viikkokaupalla on ollut vain polta. Ja tuo tyttö oli terävä tyttö, ja hän huomasi sen. Sitten hän kääntyi noihin hymyilijöihin päin ja sanoi, että emmekö me tulleet tänne rukoilemaan sadetta? Halleluja, mikä on, siunaa minua valtavasti. Ja samanlainen ote tulisi meillä olla rukouksessa, kun me tiedämme, että me pyydämme jotain, joka on Jumalan tahdon mukaista. Tuo tyttö aivan uskossa jo kurottautui siihen, että on muuten mahtava rukoilla. Otin sateenvarjon mukaan, kun ettei kuinka nopeisiin, kun kävelään kotiin. Tällainen meininki ja uskon henki, kun saisi vallata sinut ja minut ja koko Jumalan seurakunnan. Halleluja. Taivaallinen Isä rakastaa sitä asennetta, sitä uskoa, sitä meininkiä, joka tällä pienellä tytöllä oli. Mä en tiedä, mistä joillekin on tullut sellainen käsitys, että Jumala on ollut kitsasanteja. Ei, tuhat kertaa ei. Jeesus itse sanoi näin, että jos siis te, jotka olette pahoja, hän sanoi kaikille ihmisille, jotka olivat paikalla siinä hetkessä, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin teidän taivaallinen isänne antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat. Täytyy sanoa, että tuo isyys on avannut minulle monia rannankohtia. Muun muassa tätä. Poikani on innokas urheilija. Hän alkoi 1,5–2 vuotta sitten pelaamaan sählyä ja nyt kävi sitten viime syksynä niin, että sählymailla oli käynyt pieneksi. Ja hän sanoi, että isi nyt tarvitaan uusi sählymailla. Mä sanoin, kun olen juuri aloittanut silloin tuon harrastuksen ja käynyt vasta muutamia kertoja, että jos pari viikkoa käyty innokkaasti mukana joka viikko ja isi näkee, että tuo into säilyy, niin sitten me mennään yhdessä kuule ja urheiluliikkeessä osataan kunnon mailla. Ja poika kävi innolla ja olisin nähnyt sitä iltoa, kun hän tuli koulusta kotiluminen aamutaan ja lähtiessä sanoi, että tänään mennäänkö keittiössä sinne urheilukauppaan. Hymy oli herkässä, kun hän istui etupenkille ja me ei menty Kihniön keskorttiin, kun siellä ei ole sitä, mutta me lähdettiin tuonne Parnaman keskorttiin ja mentiin sinne ja sieltä löytyi juuri oikeanlainen mailapoja. Ja tiedätkö mitä? Poika oli valtava iloinen ja onnellinen. Mutta minusta tuntui siltä, että minä olin vielä paljon onnellisempi, kun näin, että minun poikani on onnellinen. Ja samalla tavalla taivaallinen isä, kun hän siunaa ja kohtaa sinun ja näkee, että jumalallinen ilo kohtaa sinua. Hän iloitsee siitä, koska hän on ihmeellinen taivaallinen isä, joka tänäkin päivänä palkitsee jokaisen, joka häntä etsii. Kiitos Jumala. Näytä mulle seurakuntaa.
voimakasta rukouselämää ja yhdessä etsii Jumalan rukouksessa. Niin voi sanoa, se seurakunta on voittava seurakunta. Mm. Se seurakunta on rukousvastauksia kokeva seurakunta. Se seurakunta on seurakunta, jossa pyhä henki viihtyy, jossa ihmiset vapautuu syntisiteistään ja taakoistaan, sairaat kokevat parantumista, voimattomat voimalla täyttymistä. Ihmeellisiä asioita tapahtuu aina, kaikkialla siellä henkilökohtaisessa elämässä, seurakuntaelämässä, missä uskovat yhdessä rukoilevat. Ja täälläkin on mahtava kokea se ilmapiirissä, kiitos Jumalalle. Tätä tapahtumaa on valmisteltu rukouksi. On rukoilevia ystäviä ja ihmisiä ja yhdessä se luo sellaisen pyhän hengen ilmapiirin, missä voi tapahtua ihmeellisiä asioita kaikille niille, jotka Herraa odottavat. Loppuun kaikkein tärkein asia, joka on haasteena minulle ja varmasti sinullekin. Minulla on kotona mä rakastan hengellisiä kirjoja, niin minulla on isot pinot, muun muassa rukousta käsitteleviä kirjoja. Mä oon kuullut lukemattomia puheita rukouksessa. Mutta tiedätkö mitä? Suuret salaisuudet on yksinkertaisia. Rukoilemaan oppii vain rukoilemalla. Mä voin lukea kaikki opukset. Mä voin kuunnella mielenkiintoisia asioita, mitä toisena kokeen. Mutta jumalallinen totuus on se, että silloin kun sinä menet yksin Jumalan eteen, kun minä menen yksin Jumalan eteen, niin kaikki muu ulkoiset merkitykset, saavutukset, niillä ei ole mitään vaikutusta. On vain sinä ja Jumala. Vain sinä ja Jumala. Ja ystävät, tämän tapahtuman nimi on läsnäoloa ja Jumalan muuntava voima. Uskova, joka siellä saa kokea Jumalan läsnäoloa, Jumalan muuntava voimaa, saa kokea sitä myös arkikäsin. Minä tarvitsen sitä. Sinä tarvitset sitä. Me kaikki tarvitsemme sitä. Jeesus opetti rukouksesta ihanalla tavalla. Mutta hän jätti monia asioita auki, jotka avautuvat kaikille niille, jotka tarttuvat näihin muutamiin taivaallisiin periaatteisiin, mitä hän piirsi meille vuodesarjassa. Rukoillaan tässä yhdessä. Jeesus. Rakas Jeesus, kiitos tästä hetkestä, Jeesus rakas. Kiitos Herra sinun iankaikkisista sanoista. Kiitos siitä Herra, että jokaisella Herra sinun lapsellasi on etuoikeus kutsua sinun taivaalliseksi isäksi, Jeesus. Kiitos Herra tapahtumasta, joka on ollut koko viikonlopun täällä, Herra. Jumalan sana on saatu kylvää, Herra, kymmeniä, niin kuin kuulimme, satoihin sydämiin, Jeesus. Se on valtava, Herra. Herra, pyydän oikein siunausta, Herra, tälle paikalle, tälle kylälle, tälle alueelle, Lehtimäelle, Jeesus rakas. Herra, pyydämme sinun taivaallista kosketusta, Herra, läpimurtoa monien sydämissä, Herra, jotka ovat aivan siinä niin kuin ovella ja miettivät, uskallanko astua sisälle Jumalan valtakuntaan. Uskallanko todella lähteä seuraamaan Jeesusta? Herra, siunaamme toinen toisiamme, Herra, ja siunaamme uskovia, Herra, täällä alueella seurakuntaasi, Jeesus rakas, ja työtä, jota täällä on tehty uskollisesti vuodesta toiseen, Jeesus rakas. Kiitos, Herra, että olet kuullut ja nähnyt jokaisen rukouksen, Herra, jokaisen huokauksen, mikä on lausuttu yhdessä ja mikä on lausuttu yksin, Herra, ja myös ne rukoukset, joita ei ole osattu sanoiksi kukea, Herra, sinä tiedät, että niitäkin meillä on. Jeesus, kiitos siitä, Herra, että saamme olla sinun edessäsi, Herra. Saamme olla sinun läsnäolossasi, Jeesus. Tehdään ihan sillä tavalla, että jos sä koet, että Jumala on puhunut sinulle ja vaikuttanut sinussa näiden päivien aikana, tämän päivän tilaisuuksien, laulujen, puheiden aikana ja kaipaat Jumalalta, olisi asia mikä tahansa, haluat tulla uskoon ensimmäistä kertaa tai uudestaan, pyydä täyttyä pyhän hengen voimalla tai sinulla on kenties joku sairaus, johon pyydät, että Jeesus koskettaisi parantavalla kädellä. Ose rohkeasti seisomaan sinä omalla paikalla. Edetään pieni hetki tässä rukouksissa.
nosta seisomaan.